Network, Scouting Platform, Football Highlights Specialist and Data Analyst. Specialist. Salomon Yala. Alueen sisäpuolella kaikki keltapaidat ja sinne pallo tulee ja sinne se menee maaliin ja kuka tämän sitten tekee? Ribäri pelaa hyvän syötön linjan taakse, Ojala on KuPSin boksissa, laukaus lähtee ja se hattaa kimmokkeen hakan eduksi! Tabi Manga on nyt KuPSkitys boksiin, savolainen katkaisee, Tainio vastaan Saksman. Saksman pudottaa pallon suoraan Tainiolle, sitten Ojala vastaan Virtanen ja Ojala nostaa pallon takanurkkaan, haka ottaa tästä voi! Nää heikoksi, mutta se tulee Keitalle. Ojalainen pelaa keskustaan ja sitten on Ojala boksissa, tuleeko tuosta paitsi ja lippu tuossa pallon verkossa. Ja lippu nousi ensin ja nyt lähtee osumallaan. Nyt hausta toinen veikkausliigamaali hänen urallaan ja lupa annettu Ojala liikkeelle ja pallo Östin käden kautta verkkoon. Peli on 2-1, molemmat maalivahdit rankkaan. Kurme pallossa sitten Elinia taas loistava syöntö Kyöstilä. Kyöstilä takaveista on tässä paikalla pallo maaliin. Ai mikä laukaus! Forssell sääntää Rogersonin perään, mutta Rogerson on parin metrin etumatka syöttö keskustaan Ojala vastaan. Ojala vastaan Riikkonen ja Haka tasoittaa 2-2. Pallon menetyksistä. Pallon mahdollisuus iskeä. Rogerson vastaa Paavola. Tämä on nähty monta kertaa ennenkin. Sitten keskustassa Ojala laukoo ja loistava laukaus. Salamo Ojala ja lukematen. Vievät sen verran pitkään toipua. Nyt Saarinen pääsee sinne boksiin. Nyt on maissa edelleen. Pelaa viereen, Taro Kattas! Haka, 3-3! Sitten Taro Kattas näytti olevan läpinäyttelyllä puolesta kentästä, että tämä ei ole paitsi tarkastetaan pallon. Siinä pääsee sitten lopulta Laine. Laine pyörähtää Tavilehdosta miten. Ojala leikkaa keskustaan, hakeeko laukasta, ei hae. Pelaa Irvinille. Irvin laukoo matala takanurkkaa kohti ja se menee maaliin! Hieno ristipallo, se Saarinen pallo haltuun. En pääse siitä keskittämään. Salomo Ojala nyt. Salomo Ojala. Professional Highlights. Logan Rogerson. Vielä tulee. Suukaa molempien vaihtoehtoiden edessä kyllä aikamoiseen tahtiin. Tällä kertaa Salomo Ojala pistää pallon laitaan. Ja jälleen tulee sieltä Rogerson. Jälleen tullaan Lahtelan
Ronni Hänninen. Professional highlights.